punainen, 4. punainen ja 5. punainen. Ja siitä lähtee liikkeelle sitten tämän viikonlopun ensimmäinen startti. Ja Bottas lähtee hyvin tuolta pallopaikalta, ei mitään hätää. Vale hoitaa tilanteen, Mitch Evans lähtee haastamaan heti James Caladoa kakkospaikasta. Bottaksella hyvä linja tuonne ykkösmutkaan, ei mitään hätää. Sieltä tulee Christensen, painaa sieltä itsensä kakkoseksi. Hieno startti, Mitch Evans, James Calado siinä kamppailivat sen verran keskenään, että sieltä taisi päästä Christensen, mutta missä on sitten Aaro Vainio? Nyt katsotaan tuota Vainion starttia ja sitten osuu Calado ja Evans. Ja taitaa Evanskin menettää etusiiven. Nämä ovat juuri ne 2 kaveria, jotka ovat pahoja vastustajia Valtteri Bottakselle tuossa koko sarjassa. Bottas johtaa, Christensen 2, Adrian Webhoff lähti hyvin. Vainio putosi muutaman pykälän, on 6. Webhoff peräti 3. Sitten Alexander Sims 4. Ihan käsittämätön lähtö ruudusta 11 Alexander Simsillä. Ja sarjan kärkimies on kyllä kovassa lyönnissä. Alexander Sims painaa itsensä heti 4. paikalle. Se oli huikea startti Simsiltä, 22-vuotias britti. Mutta Bottaksen johdolla tullaan ja heti ykkössektori menee hyvää vauhtia. Christensen, Webhoff, Sims, Müller, Vainio, Williamson, Dillman, Melker, Harjanto, Stockingen, Amberg ja Mitch Evans ja James Calado taitavat olla molemmat poissa pelistä, ja se tarkoittaa kyllä huomisellekin vaikeaa päivää tälle kaksikolle. Nimittäin lähtöruudut ovat sitten huomenna tuolla ihan joukon hännillä. Kyllä siellä Evans ja Calado ovat mukana, mutta 2 viimeisellä sijalla, 29. ja 30. Bottas painaa ykkössektoriin pohja-aikaa